Tämä on Faster Chef Suomi. Vieressäni on amatöörikokki Lasse. Hän kokkaa nyt unelmistaan totta. Toivottavasti. Mä yritän tehdä parhaani. Sun tehtävä on nyt valmistaa mahdollisimman nopeasti täydellinen ateria. Faster Chef! Mitä aiot tehdä? Alkupalaksi mä laitan itse valmistettuja juustonaksoja. Pääruokana tarjolla on hyvin haudutettua selleripataa ja uppopaistettuja kanankoipia. Faster Chef! Aika alkaa nyt! Aika loppuu nyt! Faster Chef! Lasse, mitä tapahtuu? En näköjään ehtinyt. Faster Chef!